oman äidin puheenvuoron. Inari, tervetuloa mun My Day-videolle. Tänään me seikkaillaan Helsingissä. Mennään luistelemaan tänne jääpuistoon ja sitten mennään katsomaan Helsingin valetaideteoksia Lux-näyttelyyn. Matkassa meillä on mukana Kova Konkkaronkka ja vähän muutama muu naapurilapsikin. Luistellut sitten viime talve, että katsotaan miten nää menee. Tuolla ainakin näkyy meidän pikkulusia. Sitten oli ihan sairaan mukavaa olla tuolla jääpuistossa. Se maksoi 3 € lapsilta ja 6 € aikuisilta. Tuossa oli ihan superihana fiilis, kun se oli tuossa keskustassa ja sitten siinä oli ihanat valot ja musiikki ja paljon ihmisiä ja oikein semmoinen tekemisen meininki. Nyt sitten suunnataan kohti Lux Helsinkiä katsomaan valotaideteoksia. Ahdistus. Tuolla oli tyyliin koko Helsinki lähtenyt samaan aikaan katsoa tuota Luxia. Ja siis siellä oli niinku kadut puoliksi suljettu ja sit ihmiset ahtautunut tuohon yhden kadulle. Tollain tuhansia ja tuhansia ihmisiä ja meillä on tämmöset ihan mega isot vaunut. Ja sit me vielä aloitettiin väärästä suunnasta koko näyttelys. Niin tuli pieni ahdistus. Mutta oli kyllä ihan hieno. Lyhtypuisto oli Lyhtypuisto design, museon tausta ja sitten toi tuomiokirkko. Jos haluaa käydä nopeasti tsekkaan ne, niin kannattaa käydä. Tosi vaikuttavat. Tämmönen sunnuntai tänään. Nyt syömään, sit kotiin saunaan, nukkumaan ja huomenna alkaa sitten arki. Koulut ja päiväkodit sun muut. Kiitos kun katsoit tämän My Dayn. Tilaa kanava jos tykkäsit, laita peukkuun jos tykkäsit. Nähdään seuraavalla videolla, moikka! Mikä oli hienoin näyttelyssä? Kun me päästiin tähän Raksiin. Lucia, mikä oli hienoin? Se valonäyttely siinä kirkossa.